Komeat on maisemat. Mikäs tässä on dalla tässä uimarannalla? Kivasti tuulee. Tuuli on pääntynyt tänne päin, niin tässä on ihan kiva vilponen olla, vaikka on 30 lämpöä. Porukkaakin täällä on. Tuo vasemmalla tuo iso, niin se on Santahamina varuskuntaa. Aluetta. Tää on tässä laaja sala. Entistä öljytankkeja lähellä tää Stansvik. Tulkaa ihmiset tänne. Käytiin syömässä tossa yläpuolella ravintola. Ja sit tuolla on hyvä uittaa kakaratkin samalla, niin pääsevät vilvoittelemaan. Meilläkin on noi pojat tossa mukana, niin meni uimaan. Sitten täällä on foodiskenttä, niin voi lähteä pelaamaan foodista. Vanhempi poika lähti tonne Skodiin, tonne. Tuolla on tämmönen aito nurtskenttä. Täällä on ihan kiva vettää päivää. Loppu toi vesi, täytyy varmaan tosta raflasta hakea joku juomapulla. Vai pitäisikö ottaa olutkin? Kylmä olut. Joo, torstaina 30. Joo, mahtavia heltäitä olla. Kämppävalkoja niin helvetin kuumassa. Täällä 31. Tuolla tuo ravintola heti takana. Siellä on ulkoterassit ja tälleen. Mutta ei mitään näihin kuviin ja tunnelmiin. Mä jään nauttimaan.